Radio Aakkarin käsikirja. Päivitä itsesi Jaakko Halmettojan, Teemu Arinan ja Olli Sovijärven kanssa. Tervetuloa Biohakkerin käsikirjan ensimmäiseen podcastiin. Mun nimi on Teemu Arina ja mä oon yksi Biohakkerin käsikirjan kirjoittajista ja mulla on täällä studiossa Jaakko Halmettoja. Ja meillä on ollut noita webinaareja aikaisemmin, mitä me ollaan järjestetty ja niitä tulee myös lisää ja me kokeillaan vähän tällaista erilaista formaattia tässä välissä. Eli meidän ideana on haastatella toisiamme tästä kirjasta, koska monilla on ollut kysymyksiä liittyen Biohakkerin käsikirjan taustoihin, julkaisuaikatauluihin ja myös jopa sellaisia peruskysymyksiä kuin mikä ihmeen biohakkerointi. Pyritään tässä podcastissa vastaamaan näihin ajatuksiin. Jos joku miettii, että missä se Olli oikein on, niin ei ole vedetty kölin ali tai mitään vastaavaa, vaan kyllä sekin palaa kuvioihin tässä sitten. Me ei saatu vaan istumaan tätä aikaa meille kaikille kolmelle, mutta meillä tulee myös haastateltavia sitten ihan studioon. Ja jos jollakin on ajatuksia sopivista haastateltavista tuleviin jaksoihin, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, lähettäkää meille palautetta. Mutta without further ado, niin mennään asiaan. Eli Jaakko, missä ihmeessä me tavattiin? Oli hyvä kysymys. Eli tässä oli äsken yksi ystävä, joka kysyi kanssa samaa multa, että mikä, oliko tämä sun idea, tämä Biohakkerin käsikirja tai näin poispäin. Ja olin vastaamaan sitten, että ei, että se oli Teemun idea, että olin itse. Milloin se oli itse asiassa Trainers Housella tämä eka QS-tapahtuma? Se oli vuosi sitten keväällä. Vuosi sitten keväällä. Joo, mä olin siellä vähän sattuman kautta ja katselin sitten Teemun presentaatioa tavallaan just mittaamisesta ja erilaisesta vähän ehkä transhumanismiakin liippaavista niin kuin tulevaisuuden näkyvistä ja olin silleen, että wow, että nyt en mä koskaan miettinyt tätä noin pitkälle, että itsellä ehkä vähän semmoinen naturalistisempi lähestyminen koko juttuun ja se on aika vakuuttava. Mulla heräsi hirveästi ajatuksia siitä ja koko automatka Tampereelle sitten keskusteltiin, että vitsi, että teknologia on paljon pidemmällä tavallaan, mitä itsekin vaikka mukamasta seuraa asioita, niin missä se oikeasti menee. Ja sitten sä itse asiassa tulit Tampereella käymään, mä olin tätä Smoothie-studiolla ja kuuluu puhetta ja tuun sitä yläkertaan. Tämä on sama kaveri täällä. Tuttu ääni. Istuttiin se sitten alas ja pikkuhiljaa ajauduttiin keskustelemaan, että olisiko tässä jotain, että voisi tavallaan yhdistää vähän näkökulmia. Ja sen jälkeen sä olit vissiin tavannut Ollin siinä. Jos se taisi olla, että mä juttelin sunkaan ensimmäistä kertaa vähän alusta asti ajatuksia ennen kuin mä menin Ollille näiden ajatusteni kanssa. Ja itse asiassa silloin liittyen siihen Trainers Housein tilaisuuteen, niin mä kutsuin sut sinne varta vasten ja pyysin myös, että tuot suklaata sinne paikalle. Ja sulla olikin tarjottillinen suklaata ja itsellä jäi toi lounas väliin siinä tilaisuudessa, koska olin niin busy niiden asioiden kanssa, niin kiitos suklaasta, tuli sitten rohmittua aika isot annokset. Mutta mä oon seurannut tosi pitkään sun tekemisiä ja oikeastaan jos ajattelee niin koko superfood-skeneä tavallaan, mitä kautta mä ehkä tutustuin sunkin ajatuksiin, niin siellä on ollut kaikenlaista hiihtäjää, mutta jotenkin on jäänyt sellainen hyvä kuva Jaakko Halmettojasta nimenomaan, että vaikka onkin ehkä jotain hifistelyä ja hypetystä niiden asioiden ympärillä, niin se on aina kuitenkin pohjautunut jollain tavalla tietoon. Ja mä itse arvostan tosi paljon ihmisiä, jotka oikeasti perehtyy asioihin ja ajattelee vähän syvemmin, eikä vaan silleen sano, että syö niin paljon koimarjoja kuin haluat, että se on hyväksi sulle, vaan että siellä on ihan oikeasti faktaa pohjalla. Ja se työ, minkä sitten myöhemmin olet tehnyt vaikka pakurikirjan ääressä, niin se on erittäin vakuuttavaa. Ja koska olit jo kirjaa aikaisemmin julkaissut, niin sitten myöhemmin heräsi se ajatus, että hetkinen, että tässähän voitaisiin tehdä jotain yhdessä. Ja tämä on ehkä se kysymys, mikä monella onkin, että mikä tämä teidän tavallaan pointti tässä on. Ja mun mielestä sulla oli ehkä se alkuperäinen visio nimenomaan ottaa monta eri näkökulmaa samaan pakettiin ja lähteä niitä nitomaan yhteen. Kerro vähän tavallaan, että mistä sulla heräsi se, että tässä on niin kuin palasia ja näin jollain lailla menee samaan suuntaan. No ensinhän tuli tämä Quantified Self Biohacking -yhteisö ja se heräsi oikeastaan niin kuin siitä asiasta henkiin, että mulla oli niin kuin tiedät tämä pitkäaikainen stressipohjainen sairaus, josta sitten
onnistuu itseni parantamaan näillä itsensä mittaisen biohakkeroinnin menetelmillä. Ja tosi monet ihmiset oli kiinnostunut siitä, mitä mä olin tehnyt ja mitä sä oikein syöt nykyään, mikä se dieetti oli ja niin kuin mitä nuo kaikki laitteet on. Ja mä olin itse perehtynyt niihin. Härvelit päässä tilannut niitä ulkomaat. Huomasin, että niitä ei ole Euroopassa saatavilla. Monella ei ole mitään käsitystä näistä. Mä järjestin ensimmäisen tämmöisen tapaamisen joskus maaliskuussa vuosi sitten. Ja niissä yhteyksissä tapasin myös Mikko Ikolan, jonka kanssa perustettiin tämä Quantified Self Biohacking-yhteisö, ja sitten järjestettiin tämä kevään isompi tapahtuma. Ja oikeastaan se lähti niin kuin siitä halusta niin kuin oppia lisää, löytää ne ihmiset, jotka oikeasti on perehtynyt näihin asioihin, ja sitten samalla myös jakaa jotain sellaista, mitä oli itse löytänyt, joka oli niin kuin, ei vaan pystynyt pitää sisällä, että tämä pitää niin kuin oikeasti kertoa muillekin. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin tavallaan, mikä johtaa tähän kirjan tekemiseen, jos mennään niin kuin asiaan siltä osin, niin itse oli tehnyt tosi paljon tutkimustyötä, älytön määrä Evernoteissa niin kuin sivukaupalla niin kuin, ja satoja tutkimuksia listattuna Excel-taulukoissa, ties missä, niin jotenkin halusi jäsentää sen parempaan pakettiin, että siitä olisi muillekin hyötyä, koska muutkin kysyi koko ajan monet, niin kuin, että onko sulla jotain matskua lähettää ja se on niin hajanainen kokonaisuus, mitä itse oli koonnut. Ja sitten taas toisaalta niin haluan oppia lisää, eli mennä vielä syvemmälle siihen. Ja se johti sitten siihen, että sitähän olisi järkevää niin kuin tehdä sellaisten ihmisten kanssa, jotka tietää jostain muusta kuin teknologiasta, eli niistä asioista, mitä itse kiinnostaa niin kuin kehittää itseensä omaa ymmärrystä, mikä liittyy ravintoon, ravitsemukseen, terveyteen ja koko siihen tavallaan niin kuin näkökulma, että mitä on olla ihminen ja niin kuin koko tämä sisäinen maailma ja muu. Ja sitten mä niin kuin mietin sitä, että kenen kanssa tätä hommaa voisi lähteä työstämään, että mä oon oppinut tässä matkan varrella, että joku tämän kirjaprojekti, mä yritin tehdä yhtä toista kirjaprojektia aikaisemmin, tein sitä yhden kaverin kanssa, me oltiin molemmat kohtuu kiireisiä ja sitten ei sitten niin oikein tullut mitään. Totesin, nyt jos rupean tekemään sitä, niin sitten tehdään sitten oikeasti kunnolla alusta loppuun. Ja totesin, että kolmisen tyyppi olisi niin kuin semmoinen hyvä määrä, että saadaan myös semmoinen kokonaisvaltaisempi ote siihen kokonaisuuteen. Siitä se oikeastaan vähän niin kuin lähti sitten näille teille. Tämä on mun mielestä mielenkiintoinen, koska samaan tapaan mulle itselle jo tähän mennessä on ollut ihan huikea oppimiskokemus siitä, että Teemu tulee myöhässä tänne toimistolle tai näin poispäin, niin mulle tulee joku tekstiviesti, missä mä voin katsoa reaaliajassa, että missä se sotkee fillarilla tuolla jossain kartalla ja näkyy, että montako minuuttia vielä kestää. Ja no niin kuin sellaisia asioita, että taas mä en ole itse koskaan miettinyt, että me ollaan samantyyppisten aiheiden kautta, miten sun mieli ja tavallaan se, mitä sä oot kerännyt, niin toimii, että tässä mun mielestä kiehtovana palasena ylipäätään, siis ehkä tämä termi biohakkerointi on myös semmoinen, mihin voi kohta mennä syvemmin, mutta tavallaan just se, että itsensä kehittäminen ja terveellinen ravitsemus ja uni ja lepo ja stressi ja urheilu ja kaikki näähän on niin kuin vanhoja juttuja, että sinällään siinä ei ole mitään uutta, ihmiset on aina hakenut näitä. Mutta se, mikä ainakin itsestä on oikeasti uusi asia, niin on just tämä tavallaan mittaaminen ja semmoinen, että me voidaan tuoda näkyvämmäksi semmoisia asioita, mitkä ihmiset yleensä vaan niin kuin luulee. Ja ainakin mulle itselle koko ravitsemuksenkin suhteen alun perin iso muutos tuli siitä, että mä menin eka kertaa niin kuin laajoihin verikokeisiin. Ja monta semmoista asiaa, mitä mä olin luullut, että no näähän nyt on kunnossa, että mä saan sitä enemmän kuin, niin kuin riittävästi ja näin poispäin. Ja sitten mä näen sieltä oikeasti, että okei, että tämä ei olekaan niin hyvin, mitä mä luulisin. Ja toi on semmoinen, mikä mun mielestä aihe, mihin ihmiset yleensä törmää vasta sitten, kun on riittävästi kipua, että sä oot sairas tai sulla on se joku vatsahaava tai näin, ja sit sä rupeat vasta kyseenalaistamaan sitä sun omaa kokemusta tai jonkinlaista ja tunnetta asioista. Ja sä lähdet hakemaan lisää tietoa, ja se, kun oma osaaminen ei riitä, mennään sitten lääkäriin, ja mitä se tekee, lähettää laboratoriokokeisiin ja tehdään lisää tutkimuksia. Joo. Pakko sanoa tähän, koska sitten ainakin ensimmäinen reaktio, mikä mulla oli jo monta ihmistä, kenen kanssa juttelin tästä, niin on sille, että mihin me tarvitaan sitten jotain ulkopuolista kvantifointia tai vastaavaa, että eikö se pointti ole, että me tunnetaan enemmän. Ja totta kai, toihan se koko pointti on. Eli se tavallaan, että noissa on mun mielestä mitään ristiriitasta, vaan monissa asioissa meidän oma kokemus ei välttämättä kuvaa sitä niin hyvin, kuin mikä se meidän oma ajatus siitä on. Kun että me nähdään se niin kuin mustaa valkoisella, että okei, mä oon luullut, että mä saan riittävästi tätä ravinnetta tai mitä ikinä.
Ja sitten mä näen sen, niin kuin, että okei, tämä mun oletus ei ollut paikkansa. Me ollaan ihmisinä aika hyviä kuitenkin huijaamaan itteemme. Että et niin kuin on sellainen fiilis, että se usein, niin kuin monet, mitä monet liittyen tähän itsensä mittaamiseen kritisoi, niin kyllähän mä tunnen. Mm. Että kyllähän mä tiedän, jos mä nukun liian vähän, tai kyllähän mä tiedän, jos niin kuin, mun pitäisi syödä paremmin, tai, tai jos mä oon syönyt jotain niin kuin väärää, tai jos mulla on joku puutostila, tai mitä ikinä. Mutta itse asiassa me ollaan aika huonoja kuitenkin. Mm. Mä huomasin itse, kun mä rupesin mittaamaan mun yöunen pituutta, niin se olotila, että mä oon nukkunut ihan riittävästi, ei vastannut ollenkaan sitä keskiarvoa, kun mä katoin sieltä luvuista. Ja sitten toinen on se, että et saattaa olla sen olo, että mähän menin nukkuun ajoissa ja näin, mutta sitten mä näen, että oikeasti mun uni on ollut aika katkonaista, se ei ole niin laadukasta kuin normaalisti. Ja me ollaan aika huonoja niin kuin loppujen lopuksi sitten, varsinkin kun puhutaan pienistä jutuista, mitä tekee tosi paljon, niin arvioimaan. Sanotaan vaikka se, että saanko mä kotona enemmän töitä aikaiseksi kuin työpaikalla. Niin tällaisia juttuja, niin kun se koostuu niin pienistä sellaista osakokonaisuuksista, niin se on aika hihasta vedettyä. Kyllä. Ja nämä välineet mahdollistaa sitten sen, että sä voit kerätä tietoa omista niin kuin ulkoisista tekijöistä, käyttäytymismalleista, tekemisestä, ja myös siitä, miten ympäristö vaikuttaa suhun, ja sitten toisaalta myös siitä sisäisestä maailmasta. Ja ihan niin kuin mennään jo sinne kehon sähkösignaalien tasolle jopa. Jep. Eli toi on mun mielestä vielä kiteytettynä. Niin monissa asioissa me ollaan hyviä, ja ne on hyvin selkeitä, että okei, nyt mä oon nukkunut liian vähän, ja mua väsyttää, että mä en tarvitse siihen anturaa. Mutta sitten monissa semmoisissa, mitkä tavallaan tulee vähän siellä väleissä, ja me ollaan niin tietoisia niistä. Se oli, mä katsoin sen jonkun ensimmäisen, koska oli joku TV-juttu, missä sä olit, ja sä hyvin puit siinä mun mielestä sitä, että se pointti on ennen kaikkea, että me tullaan tietoisiksi niistä asioista. Sen jälkeen me voidaan käyttää siihen mitä ikinä välineitä me halutaan, mutta että tämä on tavallaan mun mielestä uusi asia, koko tämän itsensä kehittämisen, itsensä johtamisen, kaiken tämmöisen, mitä jokainen haluaa, halus sitä tai ei myöntää. Mm. Ja et siihen tulee se palan, että me ensin nostetaan kissa pöydälle, katsotaan missä on haasteita ja näin poispäin, ja sen jälkeen hyödynnetään parhaita mahdollisia välineitä siihen. Yksi sellainen, minkä takia mä olen tosi niin kuin fiiliksissä monista jutuista, mitä säkin on, Jäbäkin on tehnyt, niin on liittynyt just sit siihen, että millä tavalla ravinto voi lisätä sitä suorituskykyä ja niin kuin hyvinvointia ja ylipäätänsä niin kuin tavallaan sitä koko ylläpitää sitä ravitsemustilaa, että pystyy vaikka selviytyä sellaisista työviikoista, mitä meikäläinen käy läpi, koska joskus sä et vaan, vaikka kaikki tähdet olisi oikeassa asennossa, niin siltikään ei välttämättä saa unta tai ei vaan ole vaan deadline, vaan pakko hoitaa. Ja mitä mä oon itse huomannut niin kuin aluksi sen ravinnon niin kuin tavallaan ruokavalion muutoksen kautta, että yhtäkkiä on enemmän energiaa jopa sellaisissakin tilanteissa, kun pitää polttaa kynttilää molemmista päistä. Ja uskon, että tavallaan, että jos keholle antaa ne työvälineet, niin se pystyy niin kuin suoriutumaan huomattavasti niin kuin korkeammasta rasituksesta ja palautuu nopeammin. Ja näin poispäin. Mistä sä sait kiinnostuksen tähän ravintoon? Mä oon ymmärtänyt, että säkin oot ollut kuitenkin vähän eri maailmasta. Se oli itse asiassa hauska. Mä kävin eilen lukkopainitreeneissä vähän yli 5 vuoden tauon jälkeen. Eli mulla on ollut pitkään intohimoa kiinnostus nimenomaan fyysiseen suorituskykyyn. Ja tavallaan moni ehkä tunnistaa sen piirtein, että sä rakennat sun elämän niin kuin treenien ympärille ja koko tää maailma. Ja totta kai silloin on kiinnostunut ennen kaikkea se, että miten mä saan enemmän tehoja irti mun kehosta. Miten mä generoin energiaa, ylläpidän immuniteettia, saan niin kuin lihaksistosta tehoa irti jne. Mutta sitten tavallaan jossain vaiheessa siihen tuli mielenkiintoisia asioita rinnalle. Just ehkä en mä näe, että mulla oli mitään erityistä muuta syytä kuin se, että mä halusin vaan lisää suorituskykyä. No sitten sieltä aukesi tavallaan koko se terveyspuoli sille, että tämä on tavallaan sellainen sektori, mikä nyt ei ole niin vahvasti linkissä kuitenkaan suorituskykyyn, mitä ehkä ihmiset usein kuvittelee. Ja mitä enemmän mä teen muutoksia sillä sektorilla, ihan vaan omasta mielenkiinnosta, niin sen enemmän mä huomasin, että wow, että mä olen edes koskaan miettinyt, että ai tältä musta voisi tuntua, ja ne ei ollut niin tavallaan fyysisiä asioita edes. Mä huomasin ihan selkeästi, että mun mieli toimii paljon kirkkaammin, mua ylipäätään väsyttää merkittävästi vähemmän, palautuminen nopeutuu, ihan siis perusjuttu, ja kroppa vaan rupesi toimimaan paremmin. Ja sen jälkeen tavallaan just herää se kysymys, että mistä tämä johtuu, koska mulla oli jonkinlainen käsitys, että mä teen jo aika lailla vimpan päälle ne asiat, miten mä olin nähnyt. Että oliko se, muistaakseni se oli joku paleoliittinen dietti? No joo, mä olin sitä tehnyt jo silloin aiemmin.
aiemmin ja siihen päälle ehkä lähti tulemaan vasta sitten nimenomaan senkin pohjalta, että mä tavallaan kyseenalaistin sitä, että periaatteessa mä teen kaikki oppikirjan mukaan tosi hyvin, mutta silti mä oon säännöllisesti kipeänä, mulla on erilaisia pikkuhaasteita, mitkä ihmiset on vaan silleen, että nämä nyt vaan kuuluu siihen asiaan. Ja toi on jotenkin aina vähän silleen ristiriidassa, että mä uskon, että se on ihmisen niin kuin luontainen tila, että se on koko ajan vähän jotain kuitenkin vinossa. Ja sitten totta kai aina kun kysyy kysymyksiä, niin tulee vastauksia ja sen jälkeen innostunut enemmän ja enemmän nimenomaan itse testailemaan asioita ja sitten kun huomaa, että joku juttu toimii oikeasti tosi hyvin, sitä jakaa mielellään eteenpäin ja tuossa mitä äsken sanoitkin, että kun mä huomasin, että mulla on selkeästi enemmän energiaa, niin se voi olla, että sulta tulee tunti pari päivää lisää, niin se on tavallaan, että mihin sä generoit sen energiaa, mihin sä suuntaat sen. Ja mä huomasin aika nopeasti, että se suuntautuu helpoiten niihin asioihin, mikä se sun intohimo on. Tätä sä erityisesti tykkää tehdä. Ja vähitellen sitä sitten tuli aika isokin juttu monessa mielessä, mutta kyllä, että lisää energiaa saa enemmän niitä juttuja aikaiseksi, mitä oikeasti haluaisi tehdä. Biohakkeroinnissahan on niin kuin kysymys siitä käyttäytymisen muutoksen edistämisestä tietoisesti tai tiedostamatta. Et se on kiinnostavaa itse asiassa. Yksi, mitä voisin sanoa mittaamisesta, on se, että meillä on mittaamiseen liittyen, niin helposti ihmisillä on semmoinen aika kalvinistinen asenne, että sillä pitää olla joku välineellinen arvo, mihin me pyritään sillä, että nyt pitää pystyä parantamaan sitä 100 metriä aikaa tai niin kuin unenlaatu vielä pinnistä, että saataisiin vielä niin kuin nopeammin kaveri uneen tai jotain. Siellä on niin kuin aina joku sellainen välineellinen arvo, mutta itse mitä mä huomasin, kun mä rupesin keräämään dataa, mä vähän niin kuin tykästyin siitä datan keräämisestä ja se, mitä tuossa viittasit alkuun siitä ideasta, että se voi tehdä sinut tietoisemmaksi itsestäsi ja omista käyttäytymismalleista, niin se on sellainen niin kuin tietty sellainen leveli, mikä voisi sanoa, että se on ehkä niin kuin tietoisuustaitoihin liittyvä juttu, mindfulnessiin, että sä tulet vähän niin kuin tiedostavammaksi omista prosessista, aika mielenkiintoinen, että joillain jutuilla, mitä siellä näkee, ja ihan vaan sillä tekemisellä itsessä, että mittaa jotain, niin ei siitä välttämättä tarvitse yhtäkkiä olla enää mitään päämäärää, vaan se on itsessään niin kuin kiinnostava väline, niin kuin tulla tietoisemmaksi itsestä ja käyttäytymisen muutoksen. Ja on huomannut niissä sitten, että kun sä mittaat jonkin aikaa jotakin, niin sulla on vaikka joku tietty tavoite, niin se on joku semmoinen 4-6 viikkoa. Jos sä teet jotain säännöllisesti, niin sitten se rupeaa vakiintuu, automatisoituu niin kuin käyttäytymismalleiksi. Ja se on aika helppo, koska se on niin nopea feedback loop, että sanotaan, että montako askelta oot käynyt päivässä, jos sun tavoite on kävellä enemmän. Tai kävellä portaita useammin, niin se, että sä alat vaan mittaamaan sitä, ja sä muutat jo sitä käyttäytymistä. Yeah. Ja tieteessä meillä on niin kuin sellainen, me tieteessä suhtaudutaan niin kuin tavallaan tämän tyyppiseen datan keräämiseen hieman niin kuin, mitä sä nyt sanoit, miten mä sen muotoilisin, se ei ole luotettavaa tietoa, koska usein halutaan, niin kuin, että on placebo-kontrolloitu juttu, että mitattavaa ei edes tiedä, onko se aktiivinen aine oikeasti aktiivista, ja jolla pystytään niin kuin sulkemaan pois placebo-vaikutus. Mutta kun sä teet sitä mittaamista itsellesi, niin sä et pysty oikein sulkemaan sitä pois, ja sä voit nähdä siinä datassa, mitä sä haluut. Mutta se etu, mikä siitä tulee, kun sä teet sitä itselle, etkä jollekin toiselle, on nimenomaan se niin kuin oman tietoisuuden kasvu siitä omasta toiminnasta ja päivittäisistä rutiineista. Ne feedback-loopit mahdollistaa käyttäytymisen muutoksen. Ja itse huomasin saman ravinnossa, että semmoinen 4-6 viikkoa, kun kokeilee jotain uutta dieettiä, jos sillä on mitään niin kuin taivaan vaikutusta sillä hommalla sun niin kuin, olotilaan, niin sä huomaat sen siinä ajassa. Yep. Siinä on monia syitä, toki muun muassa se, että suolisto niin kuin solukko uusiutuu parissa kuukaudessa, ja jos siellä on joku selkeä muutos tapahtunut vaikka liittyen tulehdustilaan, että se on laskenut, niin sä huomaat sen olotilas. Mutta jos sillä on tällaisia positiivisia vaikutuksia, saat siitä niitä hyvän olon välittäjäaineita ja muuta, niin sä et halua enää palata aikaisempaa. Ja mä huomasin itse tämän aikanaan, kun mä kokeilin viljatonta ruokavalio ennen mun niin kuin, vatsahaavaa ongelmia tai muuta, niin mä kokeilin sitä pari kuukautta, ja mulla oli deadlineina Italian matka, joka on niin kuin ihan mahdoton pysyä erossa viljatuotteista. Mä kokeilin sitä ihan huvin vuoksi, mun tuli niin loistava olo, ja mä huomasin, että mä pärjäsin huomattavasti vähemmällä yöunella myös, ja tietysti mielessä mulla oli enemmän energiaa, mä pää toimi paremmin. Yeah. Ja sitten kun mä menin Italiaan ja pizzaa, pastaa ja muuta, niin mun tuli hirveämpi olo kuin koskaan. Eli jotenkin se niinku reboundi sit vanhaan oli niinku kauheampi kokemus kuin se kokemus siitä
niin kuin olotilan parantumisesta, jolloin se kokemus itse asiassa sinetöi sen, että mä tuun palaamaan tähän vielä jossain vaiheessa. Ja sitten itse asiassa aika nopeasti sen jälkeen mun tuli tämä sairastuminen niin kuin siinä sitten myöhemmin vuotta. Mulla oli tosi tiukka vuosi silloin menossa, että mä nukuin puoli vuotta aika vähän ja yössä. Ja tota, niin kuin kaikki keinot kokeiltuani, niin mä sitten jotenkin muistin tämän. Ja kun mä lähdin tutkimaan syvemmin käytännössä, niin kuin miten suolisto toimii, miten se koko energiantuotantojärjestelmä toimii, inflammaatio, vatsahaavaan liittyviä juttuja, rupesin rakentamaan dieettiä, jonka tavoitteena oli systemaattisesti vähentää sitä tulehdusta kehossa, niin ne vaikutukset oli vielä moninkertaisemmat, kun mä yhdistin siihen tavallaan sen kokemusperäisen tiedon, tuntemuksen ja sitten mittaamisen ja sitten vielä akateemisen tutkimuksen ja asiantuntijoiden kommentit. Mm. Ja tämä on mun mielestä se niin kuin eetos biohakkeroinnissa, että se ei ole vaan joku näistä, vaan että sä saat huomattavasti parempia tuloksia, kun saatat useita eri kuvakulmia huomioon. Oma kokemus, jonkun muun asiantuntijan kokemus, tutkittua tietoa ja sitten sä kokeilet, mittaat omaa kohdalla, päteekö tämä mun kohdalla. Jep. Ja toi on tietyllä lailla mun mielestä todennäköisyyslaskentaa. Eli just se, että on paljon asioita, minne voi suunnata omaa energiaa, omia resursseja, mutta sitten loppujen lopuksi on silleen, että missä on suurin potentiaali, mikä todennäköisesti antaa sulle eniten takaisin ja näin poispäin. Ja aina se ei ole välttämättä se, mikä on yleisellä tasolla nähty, että okei, tämä on nyt se, mikä toimii kaikille tai mitä ikinä. Mutta tässä tullaan just siihen, että mun mielestä se mittaaminen on ainut tapa jotenkin kirkastaa sitä omaa maastokarttaa, missä on ihan hemmetin monta eri muuttujaa. Et parhassakin tapauksessa jotkut väestötason tutkimukset ja jotkut tavallaan tämmöinen niin kuin metadata niin antaa nimenomaan suuntaviittoja siihen, että todennäköisesti näihin suuntiin kannattaa lähteä katsomaan, mutta sen jälkeen aina kirkastaa se, että ottaa nämä muut elementit siihen mukaan. Ja mä veikkaan, että tämä meidän kirjan yksi keskeinen ajatus tulee olemaankin se, että me altistetaan ihmisiä semmoiselle materiaalille, semmoiselle välineille, mitkä ei ole aiemmin paketoitu näin niin kuin laajan kokonaisuuden tiimoilta nippuun. Joo. Ja siis internet on niin kuin ihan mieletön työkalu. Mä oon kuullut siitä, se on joku. Joo, se on joku tällainen tietoverkko. Ai joo. Joo. Niin, mutta se niin kuin nopeus, millä tieto liikkuu tänä päivänä ja tavallaan miten niin kuin me pystytään iteroimaan ja tekemään tämmöistä, ehkä niin kuin jos tutkimuksessa se on aina lähtenyt niin kuin tällaisesta peer review-ajattelusta, että muut katsoo ja pyrkii verifioimaan, että pitääkö sun hypoteesit paikkansa, onko se niin kuin testi tehty oikein, pyrkii toistaa se ja katsoa. Ja jos löytyy yksikin anomalia siitä, niin sitten niin kuin takas lähtöruutuun ja uutta tutkimushakemusta sisään, niin tällainen niin kuin, se on ollut aika hidas prosessi, missä joudutaan odottaa ensinnäkin, kun se paperi on valmis, niin sitä, että se julkaistaan ja sitten siinä kestää pitkään, että muut tutkijat löytää sen ja tekee niitä omia kokeitaan. Se, mitä porukka tekee netissä tänä päivänä, hyvässä ja pahassa, eli joku keksii joku kahvin, tai jonkun jutun, joka näyttää vaikuttavan sen mielialaan. Joku tämä niinku Longevity-foorumi esimerkiksi, kaikenlaista niinku, porukka miettii siellä niinku erilaisia elämän pidentämisen, life extensioniin liittyviä kysymyksiä, niin nehän on niinku ihan fringe, tai siis mitä se on suomeksi, mutta niinku ihan pioneerikamaa. Yep. Ja porukka kokeilee niitä itsellään. Ja mä tykkäsin tosi paljon, kun mä luin Tim Ferrissin ajatuksia. Eli Tim Ferriss on yksi tällainen tunnettu biohakkeri, joka on kirjoittanut For Our Body, eli miten voi 4 tunnissa saavuttaa kuukaudessa niin mielettömiä tuloksia. Eli mikä on se niin sanottu, mä kutsun sitä minimum effective dose, eli mikä on se minimi annostusta, mikä on se 20%, joka tuottaa 8% tuloksista. Ja se kysymys on, että mistä sä löydät sen 20%. Ja hänellä on aika hyvä menetelmä siihen, että mikä tahansa juttu, niin otetaan niin kuin ne äärilaidat. Eli jos on vaikka joku lihasmassan kasvattaminen, kehonrakennus, niin mennään katsoa, mitä se kovin akateeminen tutkimus sanoo aiemmin, mitä ne tutkijat sanoo, mitä ne fysiologit ja kaikki liikuntaterapeutit ja muut, mitä ne on niin kuin oppinut siitä aiheesta. Mutta sitten mennään sinne pioneeriosastolle, eli niitä hulluja kehonrakentajia, jotka hakkaa itseensä niin kuin jotain steroideja. Ja osa niistä kuolee siis niin kuin siihen kokeiluun. Ja tavallaan niin kuin kuuntelemalla, mitä
kumpikin osapuolista ei sano, niin sä löydät niin kuin tosi kiinnostavia juttuja. Ja tämä niin kuin menetelmä mun mielestä niin kuin on aika syvällä tavalla tässä biohakkeroinnin ytimessä on siis se, että et niin kuin sä et ota mitään yhtä koulukuntaa, sä et ota mitään yhtä mielipidettä, vaan sä käyt skannaamassa ne parhaat ajatukset, kelaajat, ja se voi, yksi niin kuin mieletön informantti voi olla se niin kuin tosi asiantuntevalta vaikuttava tyyppi jossain foorumilla, joka on roikkunut siellä tosi pitkään ja on niin kuin kaikki tietävä siinä, mutta myös sitten niin kuin tämmöiset niin kuin ihan superasiantuntijat siinä aiheessa. Ja sitten jotenkin syntetisoida sieltä se, että mitkä olisi se niin kuin minimum effective dose. Ja quantified self, itsensä mittaaminen, tuo siihen keinot mitata, että päteekö nämä itsellä. Ja myös niitä välineitä ehkä koostaa se hypoteesi ja koe niin, että se on jossain määrin niin kuin turvallinen lähteä testaamaan. Mutta ainahan näihin liittyy riskejä. Se on yksi asia, mistä monet kysyy niin kuin sitten, että kun ihminen on niin monimutkainen kokonaisuus, me tiedetään niin vähän ja koko ajan tulee uusia tutkimuksia, jotka kumoo aikaisemmat ja näin poispäin, niin eikö siinä ole niin kuin isoja riskejä? Mutta miten sä näet, onko siinä, niin kuin, mitkä ne todelliset riskit? Musta tuntuu, että siis se mielikuva totta kai, mikä ihmisille usein luodaan, niin on, että jotkut niin kuin vallitsevat käsitykset muuttuu nopeasti, ja sen mun mielestä ei pidä paikkansa niin kuin monen jutun suhteen, että on siellä kiehtovia välillä, että... Ai miten niin peruskoulussa ne asiat olisi jotenkin vanhentuneita? mutta siis tätä tuli mieleen tästä pitkä aika ihan anatomian puolelta, jostain polvesta löydettiin joku uusi nivel, tai se niin kuin nimettiin, ja tämmöisiä, mitkä oli itselle sille, että wow, että niin kuin joku asia, minkä luulisi, että se on niin loppuun kalottu heti, kun se on tavallaan ekan kerran kirurgia, mitä ikinä keksitty, että onhan siellä poikkeuksia myös, mutta siis sanotaan, että akateemisesti aika hitaita linjoja siellä tulee just sen takia, että se perustuu niin tavallaan vimpan päälle, pyritään siihen aukottomuuteen. Mutta se, että ainakin mä itse kuvaan sitä usein niin, että se on tavallaan se semmoinen kartta sitä koko mantereesta, mikä on hyvin hidasta tavallaan piirtää sitä koko juttua. Mutta mua ainakin kiehtoo se oma maastokartta, että miten ne elementit, mitkä koko ajan muuttuu ja liikkuu siinä mun ympärillä, niin siinä on liikaa muuttuja, että se voitaisiin tavallaan toteuttaa millään muulla tavalla kuin se, että sä mittaat itteesi ja lähdet tavallaan miettimään, että mitä eri markkereita siinä on, mitä sä voit lähteä erittelemään ja katsoa niiden efektejä. Et siinä on niinku ehkä kaksi semmoista, mä en edes näe, että ne on koulukuntaeroja, ne on usein vaan kommunikaatioeroja, että ihmiset ei niinku jotenkin saa kommunikoitua ei niin, kohtaan, että kumpikin niinku ymmärtäisi, että siellä on ihan samat tavoitteet, mutta vähän niinku eri mittakaavassa. Missäkin tuut käytännössä kasvilääkinnän ja tämmöisen perinteisen traditionaalisen... mulla niin kuin... siis sanotaan näin, että se on mennyt omasta kiinnostuksesta koko ajan enemmän ja enemmän siihen, että mua kiehtoo sen jälkeen katsoa, kun se joku yksi ravinne on tai joku tietty molekyyli, joku yhdiste, niin se, että mistä se tulee ja miten se kokonaisempi organismi toimii ja tavallaan, että sekä sitä, että se zoomi vedetään sinne ihan sisään, että sitten myös se, että mua kiinnostaa kasvattaa niitä kasveja ja tavallaan katsoa sitä kokonaisuutta, ja se on ihan vaan se, että mua itse kiehtoo se henkilökohtaisesti tosi paljon. Se, mitä on itse perehtynyt siihen puoleen, niin vaikuttaa jotenkin siltä, että siellä on paljon sellaista niin kuin unohdettua tietoa, kansanviisautta, joka on niin kuin sellaisilla sukupolvilla, jotka on jo edesmenneitä, tai sellaisia, jotka on ihan kohta haudassa. Ja siellä pitäisi olla nyt porukka mikrofonien kanssa kysymässä, niin kuin, että kerron ne niin kuin salaisuutesi, mitä sulla nyt on vaikka tähän johonkin aiheeseen. Ja kun sä kirjoitit pakurikääpäkirjan, muistaa, että sä löysit paljon kiinnostavia juttuja esimerkiksi Venäjältä, jotka oli julkaistu vaan venäjän kielellä, ja varmasti monet jutut on vielä, niin kuin, ei ne edes löydy mistään internetistä tai kirjallisessa muodossa. Vaan ja mä veikkaan, että noissa on usein aika loogisia syitäkin, että ihan vaikka se, että meillä on sotavuosien aikaan ollut Toivo Rautavaarat ja kaikki mahdolliset, jotka on kartoittanut hirveästi niitä meidän luonnon parhaita juttuja, mutta sen jälkeen tavallaan ne on linkitetty vähän semmoisiksi korvikkeiksi, ja niissä on ollut aika semmoinen painava emotionaalinen niin kuin linkki, ja sitten ne on vähän niin kuin jäänyt sinne taka-alalle, ja senkin takia tavallaan ne pitää uudelleen tavallaan löytää vanhoja juttuja, ja mun mielestä siinäkin tullaan enemmän siihen taas, että ihmiset näkee, että me oltaisiin jotenkin menossa taaksepäin tai jotain.
Ei, vaan pikemminkin ottaa niitä tiettyjä palasia sieltä, mitkä todennäköisesti on aika keskeisiä asioita ruokakulttuurissa. Hapatetut ruoat, tämmöiset niin kuin enemmän väripigmenttejä. Ne ei ole mitään niin kuin maailmaa mullistavia yksittäisiä ruokia, mitä meiltä jotenkin puuttuu, vaan enemmän semmoisia kokonaisuuksia, mitkä mä esimerkiksi näen, että meidän koko ruokakulttuurissa on muuttunut tosi merkittävästi. Ja ennen sitä on aika pitkään mietitty sitä, että miten me ylläpidetään terveyttä, miten me tavallaan rakennetaan semmoisia kokonaisuuksia, mitkä nimenomaan todennäköisesti tuottaa terveitä lapsia seuraavallakin sukupolvella ja näin pois. Mulla on muutama ajatus, mihin mä haluaisin jatkaa tuosta, mutta yksi on sellainen, että kun mä oon tutkinut vaikka jotain PubMedin tietokantaa lääketieteen tutkimuksista, niin kyllähän siellä tutkitaan paljon vaikka niin kuin näitä luonnon kasveja ja niitä molekyylejä, mitä siellä on, mitä vaikutuksia niillä on. Mutta jotenkin tuntuu, että ne aina niin kuin palaa johonkin lääketeollisuuden intresseihin. Ja niitä tutkitaan siinä mielessä, että Että olisiko niillä jotain yhteisvaikutuksia joidenkin muiden kanssa. Voisiko sieltä rakentaa, kehittää ehkä jonkun molekyylin, joka olisi patentoitavissa. Ja sitten jos sieltä löytyy jotain, niin se voi olla vaan kuriositeetti, että sitä ei lähde kukaan oikein tuotteestaan popularisoimaan jotain tosi mielenkiintoista havaintoa, vaan sen takia, että siinä ei ole bisnestä. Ja se on niin kuin aarea, että siinä mielessä meidän kaltaiselle tyypille, jotka jaksaa lukea niitä läpi, kahlata niitä läpi, mitä ei ollut Hesarissa, ei ole ollut niin kuin missään voi hyvin lehdissä tai niin kuin, ei apteekissa määrätä eikä niin kuin lääkäri kerro, että tällaisia on. Monilla jutuilla voi olla vaikutusta, mutta koska niin se on liiketaloudellisesti intressiä, niin ne ei niin kuin päädy kiertoon. Ja yksi sellainen tavallaan niin kuin juttu, mikä tähän liittyy, minkä kuulin tuossa yhtä podcastia kuunnellessani yhdeltä tutkijalta, niin totesi, että moni näitä juttuja, tutkimustuloksia ei välttämättä edes julkaista. Huomataan joku kuriositeetti, mutta ei jaksata nähdä sitä niin kuin vaivaa tavallaan, että julkaistaan siitä joku paperi, ja joskus jopa salaillaan joitain löydöksiä, että jos se vaikka uhkaa jotain markkinoilla olevaa lääkettä, jota niin kuin sama firma valmistaa sillä hetkellä. Niin semmoinen, että tässä on niin kuin tavallaan se työ, mitä säkin teet, kaivat niitä esiin, mietit ihan sinne niin kuin molekyylitasolle, ja mitä niin kuin vanha kansa viisaudessaan on käyttänyt vaikka vaivojen parantamiseen, niin se on vähän niin kuin 2.0 ajattelu. Viedään niin kuin uudelle levelille. Mutta siinä on mun mielestä kaksi asiaa, mikä mulla tuli mieleen. Toinen on se, että se minkä takia lääketiede on lähtenyt siitä, mistä se on lähtenyt ja missä se menee nyt, niin on just, että sun pitää piirtää sinne mantereesta se eka piste, niin sitten jollain lähellä lähdetään kartoittamaan sitä ihan saakelin monimutkaista kokonaisuutta, mikä on vähän niin kuin just se maastokartta, missä on 100 muuttuvaa palasta ja näin poispäin, että nämä on ihan vain tutkimusasetelmia ja muiden näkökulmasta ihan mahdottomia asioita tutkia jotain todella kompleksisia juttuja hyvin kompleksisissa systeemissä, että se on tavallaan, se on pakko aloittaa jostain. Ja sama mun mielestä pätee myös siitä, että jos pyrkii saamaan jonkinlaisen ymmärryksen, että miten se monimutkainen asia toimii monimutkaisessa jutussa, niin jostain on lähettävä ja silloin ne on ne pioneerit, jotka miettii, että no näistä sanotaan 100 kasvista, niin todennäköisesti 80 ei ole ihan niin tärkeitä kuin nämä, mitkä perinteisesti on ollut vaikka se top 10 tai muuta. Et jos mä mietin sitä todennäköisyyslaskentaa, niin lähdetään nyt vaikka näistä liikkeelle. Sen jälkeen katsotaan taas vähän syvemmälle ja voi olla, että sieltä löytyy pari juttua, mikä me voidaan nimenomaan katsoa, että okei, mä saan selkeästi tämmöisen efektin mun vaikka stressitasoissa tai unessa. Sen jälkeen katsotaan 10 000 samanmielistä ja ne saa saman efektin. Tuosta päästään lähemmäs sitä, että miten aika monimutkaiset asiat toimii meidän kehossa. Tuosta me päästään myös itse asiassa siihen, että miksi me tätä kirjaa tehdään. Että se, mitä me tehdään nyt, niin sitä ei oikeastaan koskaan aikaisemmin pystynyt niin kuin tekemään. Eli meillä on niin kuin muutama kiinnostava elementti tässä. Yksi on se, että me päästään niihin lääketieteen niin kuin tutkimustietokantoihin tosi helposti. Menee vaan jonnekin PubMedia, tekee hakuja ja alkaa löytää kiinnostavia juttuja. Tekee korrelaatiot, yhdistää juttuja, mitä kukaan muu ei koskaan niin kuin havainnut sitä. Et koska me ollaan kuitenkin hahmon tunnistajia, pattern recognizereita, niin sieltä alkaa löytyä asioita. Oma osaaminen kehittyy siis. Tavallaan samaan aikaan on tämä niin kuin kokeilu itsellä. Mutta sitten on myös se yhteisö, sosiaalinen viitepiiri, foorumit. Tim Ferriss kuuluisasti myös niin kuin, kun sitä dieettiä on kehittänyt vaikka 4-hour Bodyssa, silloin ne lukijat, yleisö, joka sitten jakaa omia kokemuksia, että mitä ne on tehnyt, mitä ne on modifioinut sitä tai muuta, että ne on saanut vielä parempia tuloksia aikaiseksi. Ja toi muakin jahtoo niin kuin tällaisen jutun kirjoittajana, että tavallaan kun on itse niin kuin se mestari syntetisoija, mä oon ollut aina hyvä niin kuin kerää tietoa, yhdistelee sitä eri lähteistä, niin kuin tekee sitä muille, niin mitä muut löytää siitä vielä, mitä sä et ole löytänyt.
ja miten voi käyttää sitä niin kuin yleisön kanssa niin kuin käytävää vuorovaikutusta niin, että me voidaan viedä tämä ihan uudelle levelille. Ja tämä on niin kuin mun mielestä oikeasti. Me ollaan mun mielestä lähdetty ihan hyvin liikkeelle tämän suhteen. Joo, meillä on jo 6000 niin kuin ennakkotilaajaa meidän haluu niin kuin seuraavat sähköiset kirjat, nyt mieli on tulossa seuraavaksi ulos ja näin poispäin, niin kyllä se kertoo mun mielestä siitä kiinnostuksesta, että tällaista kamaa ei oikein löydy mistään muualta. Ja sitten me ollaan saatu tosi paljon, mullekin on ottanut ihan ihmetyyppejä yhteyttä ja niin kuin mennyt tosi syvälle johonkin yksityiskohtiin, mitä vaikka Unikirjassa oli, sillä lailla, että niin kuin itse ei olisi ikinä tajunnut jotain tiettyä pointtia. Ja tavallaan kukaan meistä ei voi tietää koskaan oikeastaan niin kuin liikaa näistä jutuista. Mm-hmm. Ja miten niin kuin tavallaan tämmöinen mahdollista, että magneetinomaisesti ne kiinnostavat tyypit löytyy jostain kivenkoloista, jotka ei ole tavallaan niin kuin, ei julkaise tutkimuksia, ne ei ole missään televisiossa, mediassa jakamassa tietoa niitä jutuista, mutta ne on todella syvällä jossain. Mua kiinnostaa se vuorovaikutus tosi paljon. Mitä me voidaan kollektiivisesti saada aikaiseksi? Eli Biohackerin käsikirjahan ei ole loppujen lopuksi vaan meidän projekti, ei. Vaan se on platformi, se on alusta, se on yhteisö osallistumiselle. Ja tavallaan niin kuin, vähän kuin meillä on Unikirjassakin, niin kaikki mahdolliset kikat, työkalut, välineet, ravinteet, reseptit, muut, niin löytyy lisätietosivulta netistä. Niin se on helposti päivitettävissä ja sinne voi itse käydä heittää omat idiksensä. Niin se on mitä tavallaan niin kuin tämmöisen jutun kirjoittajana toivoisi tosi paljon. Kakkosversiosta tulee oikeasti paljon parempi. Niin, eli siinä vaiheessa kun me tuodaan oikeasti se fyysinen tuote ulos, niin se on jo paljon parempi. Ja monet kirjailijat kuitenkin on siinä tilanteessa, vaikka tietokirjailijat, kun ne julkaisee ekan painoksen, niin se on niin kuin vasta sitten kun lukijat lukee sen, niin sitten ne saa semmoista palautetta, että ne pystyy tekemään sen toisen editionin, ja usein toinen tai kolmas on vasta niin kuin kovaa kamaa. Niin me voidaan saada tämä jo tavallaan siinä vaiheessa, kun se tehdään ensimmäistä kertaa niin kuin varsinaisesti fyysiseksi painotuotteeksi, niin jo näihin digiversioihin tuotu palaute. Ja vaikka tätä podcastia joku voi kommentoida ja heittää, että no mitä mieltä te olette tosta, tai onko tässä nyt jotain, ja me pystytään siitä taas tuomaan joku näkökulma meidän piiriin, mitä me oltaisiin välttämättä saatu vaan keskustelemalla läheisten kanssa, tai mitä ikinä. Että se tässä on mun mielestä kiehtova uusi ulottuvuus tavallaan. Ja myös tämä, että pääsee rajojen yli monella tapaa, että muista maista, muista kulttuureista tulee ihmisiä, ne, jotka oikeasti elää siellä, missä niitä makajuuria vaikka kasvaa. Niin mitä niillä on kerrottavaa? No okei, täällä meillä perinteisesti niin kuin, ei sitä ole niin kuin raakana syöty, vaan se on vaikka lämmitetty, gelatoitu tai mitä ikinä. Jep. Kiinnostavia juttuja, mitä me voidaan oppia siitä. Ja itse asiassa tuossa tuli mieleen tämä, niin kuin, ja ylipäänsä internetistä, niin tämä koko globalisaatio ja rajojen aukeaminen ja niin kuin asioiden kytkeytyminen uudella tavalla. Ja jos ajattelee ruokaa, mä haluaisin kuulla sun niin kuin ajatuksia siitä, mutta oikeastaan ihmiskunnan historiassa koskaan aikaisemmin ei ollut sellaista tilannetta kuin nyt, että sä voit vaan nappia painamalla tilata ja seuraavana päivänä tai parin päivän päästä sulla on postissa jotain todella eksoottisia juttuja aivan eri puolet planeettaa, eri kulttuurista, ja ne on vielä hyvälaatuisia. Ja ne on vielä elossa, niin miten meidän dieetti muuttuu, kun jos katsoo Helsingin ravintolaskeneen, niin fine dining raflaa on täynnä juttuja ympäri planeettaa, ja mä oon ymmärtänyt, että kun mä oon tämän mittaamisen kautta katsonut, niin genetiikka määrää tosi paljon, että niin kun, jos sä asut päivän tasa-ajalla, niin D-vitamiini ei imeydy ihan yhtä tehokkaasti kuin täällä Pohjolassa, sit jos sä niin kun siirryt tänne, niin sulla on isompia ongelmia D-vitamiinin kanssa, niin imeytymisen kanssa kuin paikallisiin. Sitten ruoka-aineen suhteen on varmaan vielä merkittävämpiä eroja. Tämä on itse ajankohtainen. Mä olin Tampereella just yhdessä tämmöisessä lähiruokapuodissa, ja se paikan pitäjä vähän sitten että tuossa kävi äsken semmoinen asiakas, joka kysyi, että miten kun teillä on kvinoasta mun mielestä joku annos tai näin poispäin. Että miten, että kun me ollaan täällä Pohjolassa, että eihän me olla syöty tuommoisia ruokia. Sitten mä sanoin, että toi on itse asiassa tosi hyvä kysymys, mutta siinä on taas semmoinen, että ihmiset näkee sen asian jostain perspektiivistä. Sitten mä olin silleen, heitin vaan vastakysymykset, että niin, että mistä se peruna on niin kuin kotosi. Se on vähän aikaa semmoinen hiljaisuus, että ihminen ei koskaan miettinyt tavallaan, että ei ne lajikkeet ole geneettisesti täältä. Eli tavallaan se, että missä vaiheessa ne on tullut jostain ja miten eri kasvien kanssa me ollaan vaikka oikeasti vuorovaikutettu pitkään. Ja noista mä itse aina pyrin nimenomaan miettimään, että mitkä on vaikka taas todennäköisyyslaskennan näkökulmasta, että jotkut vaikka sanotaan marjat,
ihan sama mistä päin maailmaa sä syöt jotain marjoja, niin me ollaan lähtökohtaisesti aika pitkään tehty yhteistä historiaa syömällä marjoja. Ja niistä on sitten jalostettu myöhemmin isompia marjoja, hedelmiä, bla bla bla. Ja siellä rupeaa tulemaan sitten yleensä enemmän jonkinlaista ristiriitaa. Mutta että toi on aika semmoinen mielenkiintoinen sektori katto, että mihin just kaiken maailman nutrigenomiikat ja muut pääsee, että me yritetään ymmärtää enemmän sitä, että miten kasvien genetiikka vaikuttaa meidän genetiikkaan ja koko tämä kompleksi, mutta ne on niin holtittoman kokoisia tieteenaloja, että siinä kestää. Tietyssä mielessä meillä on menossa tämmöinen koko yhteiskuntaa koskettava ihmiskoe. On. Ja se ei ole pelkästään nyt se, että me vaikka kärrätään safkaa ympäri planeettaa ja kokeillaan, että sopiiko se mun DNAhan vai hei, vaan myös niin kuin, jos ajattelee kaikkia niin kuin lisäaineita ja muita, mitä niin kuin teollisuus työntää niihin annospakkauksiin. Et mun mielestä semmoinen hyvä vinkki ruokakaupassa käynti oli se, että kannattaa kiertää vaan niin kuin ulkoseinillä. Kaikki, mikä on siellä keskellä, ei ole ruokaa, sitä ei kannata suuhunsa laittaa. Alin hylly aina sieltä. Joo, ja siis se on niin kuin ihmiskoe. Se on aika lyhyen niin kuin aikasäteen, jos ajattelee ihmiskunnan historiaa, niin ihmiskoe. Että jos jotkut miettii, että biohakkerit, toihan on niin kuin vaarallista, tuommoinen itsellään kokeilu, niin haloo. Nyt mikä on tavallista? Me eletään yhdessä isossa kokeessa tällä hetkellä, joka on niin kuin käytännössä sekunti siitä, mitä me ollaan eletty tällä niin kuin planeetalla. Toi on tosi hyvä pointti. Pointtia tavallaan koko tuollaisena perspektiivinä mun mielestä usein on vaan niin helppo sokaistua sille just, että no tää on ihan tavallista, näinhän me ollaan aina tehty ja näin poispäin. Ja mä en taas tarkoita, että meidän tarvitsisi mennä jonnekin, että ennen kaikki oli parempaa. Että se on usein aika romantisoitu, mutta on hyvä ymmärtää, että vaikka safka niin on muuttunut just niin kuin viimeisen 100 vuoden aikana enemmän kuin, niin kuin ikinä yhteensä sitä ennen. Että sit mä ainakin esitän vaan sen kysymyksen, että mitkä olisi sellaisia palasia, mitkä olisi hyvä nyt taas varmistaa tavallaan, että kyllä. Peruslänkkäri ravitsemuksessa on aika paljon palasia, mitä siellä ei ole enää mukana, mitkä olisi hyvä olla. Ja jos ajattelee tällä niin kuin itsensä mittaamista, niin mä ajattelen sitä tämmöisen niin kuin systeemiajattelun kautta. Mä olen aina kiinnostunut tietokoneesta. Ihmiskehosta voi, niin kuin, se on mun mielestä räikeä yleistys ja se on helppo niin kuin kritisoida tätä näkökulmaa, mutta jos me otetaan niin kuin tietokoneen metafora, ihmisestä. Se on monimutkainen systeemi, siinä on tiettyjä inputteja, siinä on tiettyjä prosesseja, tiettyjä asioita, mitkä nyt vaikka konvertoi ruokaa energiaksi ja sitä kautta sitten tekemiseksi ja toiminnaksi, eli outputeiksi. Niin, jos sä lähestyt tavallaan tämän systeemiajattelun kautta, niin kun sä laitat asioita sinne sisään, niin ei ne huku mihinkään niin kuin mustaa aukkoa, vaan sitten se seuraava kysymys systeemiajattelulla, no mitä siellä tapahtuu ihan oikeasti ja sitten mitä sieltä tulee ulos. Eli jos mä syön vaikka jotakin ruokaa, mistä pitäisi olla luonnostaan D-vitamiinia vaikka, niin imeytyykö se ihan oikeasti? Juuri näin. Sitten mä voin mennä ihan vaikka sinne DNA-tasolle, että onko mulla vaikka raudan imeytymisen suhteen, niin kun joillain miehillä niin se on aika iso ongelma ylipäänsä, että saa liikaa rautaa, ja sitten jos on vielä sellainen ongelma, että sitä imeytyy liian helposti, niin sitten kannattaisi vähän niin kuin varoa sellaisia ruoka-aineita, joissa on niin kuin tässä mulla tulee heti mieleen se, että suurin osa tutkimuksesta ja suosituksesta ja muista on enemmän semmoisia, että arvioidaan, että näistä ruuista, mitä ihmiset suurin piirtein syö näin verran, niin imeytyy laskennallisesti tämän verran, mutta sitä ei koskaan nimenomaan mitata silleen, että mitä siellä kehossa oikeasti tapahtuu. Ja nämä on niitä haasteita, mitä yksinkertaisesti tuommoiset valtavan kokoiset ajatukset, mitä meidän pitäisi kuitenkin vähän niin kuin vetää nippuun, niin kohtaa. Ja se oli huimaa siis, kun mä menin, menin terveyskeskukseen ja mä oon kiinnostunut vaikka sit niistä varsinaisista tutkimuksista, verikokeista. Mä voin selvittää, no mitä tämä systeemi on syönyt. Jos sä et ole sairas, niin se on jotenkin outoa, että ei kukaan, jotenkin tuli sellainen vaikutelma, että ei tuollaisia kukaan kysy tai pyydä, että se on niin kuin itse jotenkin outo lintu, ja sitten, että sä tarvit lääkärin lähetteet ja kaikki muut, että sä saat vaan tietää niin kuin baseline, ja se oli tosi niin kuin hassua tavallaan ajatella, että onko tämä tosiaankin näin, että me suositellaan ihmisiä vaikka syömään D-vitamiinia, mutta me ei katsota paljon sinne veren serumiin, sitä päätyy. Ja niin kuin, no mikä se annostus on? No jokaisen pitäisi syödä on tyyliin niin kuin annostus. Ja se on mun mielestä, niin kuin, jos ajattelee näitä niin kuin yleistyksiä, mitä me tehdään koko ajan, niin tämä tuo niin kuin välineet katsoa, mikä on yksilön taso sun kohdalla. Kyllä. Ehkä optimaalisempaa. Ja sitten mä näen, että tässä on itsellä on vaikka kehittynyt semmoinen näkemys tuosta, että mä tapaan paljon ihmisiä, joista sitten tulee, että no okei, mulla ei oikein imeydy D-vitamiinista. Vähän kartoittaa ja haastattelee ja näin poispäin. Se on muuttujia, mitkä kertaantuu. Vaikka
magnesiumtasot kertaantuu, B6-vitamiinitasot kertaantuu, sappitiehyden kunto kertaantuu, paljon tämmöisiä muuttuja, mitkä vaikuttaa siihen, että okei, tuolla nuo arvot nousee tosi nätisti, tuolla ei. Että mitkä olisi sitten semmoisia seuraavia asioita, mitä lähtee tavallaan miettimään just tämmöisen systeemiajattelun kanssa, että entä D-vitamiinin laatu, miten tämä ja tämä ja tämä muuttuu ja liittyy tähän, että se on tavallaan hidasta, mutta siinä syntyy jonkinlainen kokonaiskuva, mistä pystyy ainakin vähän lähemmäs tulemaan sitä pistettä, missä sitten todennäköisesti ne muutokset syntyy. Mutta tossa tippuu kyllä monella nyt kynä pöydälle, että niinku, pitääkö mun tosiaan niinku, tehdä kaikki tämä perehtymisduuni ja mennä siihen syvälle ja muuta. Ja se oikeastaan palaa sitten osittain siihen, miksi me tätä kirjaa tehdään. Joo, ja se on enemmän nimenomaan sitä toisesta suunnasta, että zoomia ulos, että niinku, olet mitä syöt, ei ole kovin paikkansa pitävä fraasi, vaan olet mitä imeytät. Ja sen jälkeen, kun ihminen ehkä vaikka innostuu siitä, että no okei, tämä D-vitamiini nyt kertaantuu 17 000 vuotta niin kuin mun elämässä, että mä nyt käyn mittaamassa. Ja sitten sieltä tulee joku yllätys, että wow, että nämä tasot on oikeasti aika alhaalla, että no mitäs, mistä tämä johtuu. Ja sen jälkeen niitä vastauksia on nimenomaan paljon asioihin, mutta että tavallaan toi olisi enemmän se järjestys, miten asioita miettiä, eikä niin, että mun pitää ensin tietää sadasta asiasta, joka ei ole merkityksellistä, ja sen jälkeen yrittää jotenkin sen sillisalaatin keskeltä saada jotain aikaiseksi. Me ollaan juteltu tässä nyt hyvä tovi, tosi mielenkiintoisia juttuja, kohtuu diipillekin tasolle menty jossain yhteyksessä. Jos mennään tavallaan siihen kirjaan, että no mitä kaikesta tästä, että tämä on meidän ajattelumaailmaa, mitä kautta me lähestytään sitä, niin mitkä on sellaisia elementtejä Biohakkerin käsikirjassa, mitä me halutaan tuoda ulos, jotka tällä hetkellä niin kun ei ole helposti saatavilla mistään muualta, niin mikä tässä on uutta ja uniikkiä? Ja toinen kysymys, niin kun, että mitä me halutaan saada täällä aikaiseksi, että olla mikä on se next level, mihin me halutaan, että tämä vie asioita? Mä voisin tuohon ekaan vastata. Mun mielestä se, mikä on tosiaan uutta ja uniikkia, niin on koko tämän mittaamisen ja kaiken sen yhdistäminen siihen. Et se ei ole vaan, että tee jotain ja sen jälkeen sä et oikein tiedä. Et no mä saatan vähän kokea energisemmäksi, vaan on paljon välineitä, millä me voidaan katso, että mitä tapahtuu. Noita haluat tosi paljon noita itsensä kehittämisoppaita ja juttuja, että niinku 15 askelta parempaa elämää ja lihasmassaa ja ties mihin, ja seuraa tätä diettiä, niin niinku saat ne tulokset, mitä haluat. Ja se on ollut sellaista jotenkin aika mekanistista, yleistävää ja totta, vaatii myös ihmiseltä paljon. Ja noin kävelee aika vahvasti käsi kädessä, koska totta kai mittauslaitteet ja kaikki tämä on aika paljon tulossa hinnaltaan alaspäin, eli kaikki toi tulee helpommaksi ja kuluttajaystävällisemmäksi ja näkymättömämmäksi, niin kuin sä joskus sanoit. Et siinä vaiheessa, kun se ei vaadi minkäänlaista ekstraa, niin sitä aletaan olla siinä pisteessä, missä se on oikeasti vasta niin kuin siellä, missä me halutaan. Ja tietysti myös, jos ottaa vaikka ton unen, mikä julkaistiin toi kirja, niin mäkin skannasin paljon unikirjoja ja muuta, niin siellä on paljon kiinnostavaa tietoa aiheesta. Mutta sitten siellä on niinku tosi semmoisia aika kevyitäkin ideoita tyyli, että käy iltakävelyllä ennen nukkumaan menoa tai jotain, se voi auttaa. Ja vähän semmoisia arvauskeskustyyppisiä niinku vastauksia. Ja tämä itsensä mittaaminen tuo siihen tavallaan sen, että no, selvitetään, mikä on se 20%, mikä tuottaa 8% tuloksista. Katsotaan, mikä oikeasti lisää nyt niinku vaikka REM-unen määrää tai muuta. Tutkimuksessa sanotaan näin, vastaako se minun kohdallani tuo tilanne, niin se, mitä mä niinku mietin, jos meidän kirjassa on ne eri osa-alueet, uni, työ, mieli, ravinto ja liikunta, niin kaikilla näillä osa-alueilla on tosi kovaa kamaa julkaistu. Mutta me tuodaan siihen se mittaamisen ulottuvuus ja se yksilöllisyys. Joo. Eli selvitä, tässä on iso joukko erilaisia menetelmiä, me ollaan kaivettu, kerätty, osa näistä on niin kuin tutkimusten mukaan kohtuu hyvin todettu toimimiksi, osa näistä tosi eksperimentaalista kamaa tyyliin, niin kuin pannaan sähkövirtaa aivoihin ja elektrostimulaatioon tai mitä ikinä. Mutta niin kokeile, mikä sulle toimii tyyppisesti. Tämä on mun mielestä se missä jengi ehkä vähän sokaistuukin. Sitten kun me jossain webinaarissa viimeksi demottiin niin 100 eri juttua, niin sitten ihmiset on silleen, että no eikö toi nyt vaan stressaa enemmän, jos sä teet noi kaikki. Mikä on taas mun mielestä perussuomalainen aika dualistinen ajatusmaailma. Että vaan tavallaan tuodaan tuossa ennen kaikkea tosi paljon vaihtoehtoja. Ja totta kai pyritään aina nitomaan, että no jos sä jotain haluat tehdä, niin tee nyt. Tämä olisi ehkä se, missä se 20% just on, mitkä on usein hyvin yksinkertaisia asioita, ei mitään maailmaa mullistavia, mutta sitten siellä on 100 asiaa, mitä sä voit kokeilla, mistä sä tullut aiemmin tietoinen, ja se vie juttuja eteenpäin. Yksi sellainen kysymys, minkä mä saan usein, että eikö toi niinku joillain ihmisillä voi äityä aika neuroottiseksi, ja että se niinku kääntyy itseään vastaan, että kun piti parantaa jotain, niin sitten yhtäkkiä niinku, siitä kaikesta mittaamista tulikin enemmän stressiä kuin mitä sen piti ratkaista. Ja no mun kokemus on jotenkin, toki niinku, tuokin taustalla jotain
tietämättömyyttä. Jos se ihminen tekee niin, niin se todennäköisesti on sen sairauden alku tai jotain. Että niin, uskon, että niin kuin käyttäytymismallit, jos sä teet jotain tuommoista, niin se lähtökohtaisesti toteutuu koska jo monessa muussa elämässä. Kaikille tuommoiselle itsensä seuraamiselle, observoinnille, mittaamiselle, kehittämiselle, niin sillä on joku kustannus. Mm. Se on pois jostain muusta. Ja itse olen pyrkinyt vaikka mittaamisessa niin kuin siihen, että minun ei tarvitse ajatella sitä. Mm. Eli mun sänky mittaa heti, kun menen makaamaan siihen, niin mun yöunta. Ja mun ei tarvitse laittaa mitään laitteita päälle. Mulla ei ole mitään erillisiä rannekkeita tai muuta, vaan mulla on puhelin taskus koko ajan, joka mittaa mun askelia ja osaa tunnistaa, milloin mä pyöräilen tai muuta vastaavaa. Et mä käytän enemmän mieluummin niin kuin energiaa niin siihen, että mä sitten katson sitä dataa, että no mitä se kertoo mulle. Ja sitten niihin hypoteeseihin. Ja oikeastaan se on niin kuin se biifi tässä hommassa, että esimerkiksi kun mä mittasin mun ruokavalioa, niin mulla oli selkeä tavoite. Mä haluaisin tietää, että paljon mä saan hivenaineita siitä, mikä on makroravinne niin kuin tasapaino. Koska se on vaikea sanoa yksittäistä annoksista. Ja sitten toki niin kun katsoo verikokeista, miten ne imeytyy oikeasti. Hmm. Niin se vaatii aika paljon duunia, että sä kirjaat jokaisen jutun ylös. Ja voin kuvitella, että se on aika raastavaa. Se on duunia. Kyllä. Se sitä jaksit tehdä lopuikäässä. Mutta teknologia tulee kehittyä. Nyt on jo niitä kaiken maailman skannereita, on tullut jostain valospektristä, pystyy niin kuin lähettää sen datan pilveen, ja sitten sieltä tulee sun kännykkään seuraavaksi tietoa, että mitä molekyylejä se annos sisältää. Ihan science fiction kamaa, mutta siis käytännössä varmaan vuoden sisällä meillä on tällaisia laitteita. Niin, käytännössä niin sä teet noita tietyn aikaa, sulla on joku selkeä tavoite, ja kun se tavoite on saavutettu, ja sä oot saanut sen informaatio, mitä sä haluat, siirryt eteenpäin. Yeah. Ja ihmiset, jotka mittaa ja on aika systemaattisia näiden asioiden kanssa, niin en mä kokenut niin mitään neurooseja. Ja se tavallaan onkin, että ihmiset harrastaa eri asioita. Samalla lailla mä voisin sanoa, että joku tuunaa jotain autoa, laittaa se niin kuin ihan pimpan päälle. Sehän vaan niitä kiinnostaa se mekaniikka. Kiinnostaa laittaa pieniä osia niin kuin kohille. Ja sillä, siinä tapauksessa sillä ei ole edes mitään erityistä merkitystä. Mutta se, mikä tämän koko pointin tarkoitus mun mielestä biohakkerin käsikirjassa on, että kaikki tavallaan asiat, miten sä tuut tietoisemmaksi itsestä ja jollain lailla niin kuin täydemmäksi ihmiseksi, niin sehän ei ole vaan itsekästä, vaan silloin sä voit antaa enemmän ja koko tavallaan tarvehierarkian niin kuin korkeimmat tasot, kontribuutio, antaminen. Et sinnehän se tavallaan matka väkisinkin meidän yhteiskunnassa menee, koska meillä on ihan hemmetin hyvin niin kuin liian moni juttu. Kyllä, kyllä. Sitten kun me lähdetään miettimään niitä, että no miten mä voin kehittää itteeni enemmän, jotta mä voin antaa enemmän. Ja siis niin, miettii vaikka ravintoa, niin sekin on vähän samantyyppinen juttu, että jos ajatat vaikka viljatuotteiden maitotuotteet pois ja palkokasvit ja ties mitkä jotkut tietyt pähkinät ja muuta, niin sit monilla on sellainen kysymys, no mitä mä sit syön? Että eikö se ole aika yksipuolista? Ja se on vähän niin kuin taiteessa. Joku Da Vinci piirtää kankaalle ensimmäisen siveltimen vedon. Se luo rajoitteen, mitä se maalaus voi olla jatkossa. Se pitää toisen viivan, se luo uuden rajoitteen. Luomalla näitä rajoitteita, että ei vaikka viljatuotteita, niin yhtäkkiä sä avaat ihan uuden spektrin juttuja, mitä sä et ole koskaan aikaisemmin ajatellut, että mä voin heittää jotain kuorittuja hambunsiemeniä mun salaattiin, tai jotain semmoista, niin kuin joku uusi raaka-aine, mitä aikaisemmin käyttänyt. Että mä voin, niin kuin, jos sä lähtee imitoinnin kautta, hakee korvikkeita, että tekee vaikka jostain niin kuin, vaikka porkkanasta niin, kurkusta, pastan korviketta vaikka suikaloista tietyllä tavalla, että se niin kuin muistuttaa sitä, että imitoimalla jotain olemassa olevaa, luomalla niitä rajoitteita, tekemällä jotain uudella tavalla, niin ainakin oma siis ruokakaappi on niin kuin laajentunut ja niin kuin ihan uskomattomasti, ja mä en niin kuin käsitä, että miten rajoittuneita suuri osa ihmisistä on niin kuin niitä ravintosuhteita. No ehkä semmoisia, että ne on isompina aiheina semmoisia, mihin on vuosia ja vuosia tuotu vaan sitä, että kiellä, puske, ei näin. Ja sitten se on niin kuin vaikea käsittää, että joku ihan oikeasti voisi vaikka haluta, että sä saatkin rikastuttaa ja niin kuin lisätä ja laajentaa, koska yksi, mitä mä aina luen tavallaan jostain ihmisestä, niin se sisäinen keskustelu yleensä, että no niin, nyt minun pitää, minun täytyy. Toi on se dialogi, mitä pään sisällä menee, versus se, että se on sitä, minä saan, että toi tyyppi toi mulle jonkun uuden idean, mistä mä olen tietoinen. No nyt minä voin valita. Tavallaan jos se keskustelu on enemmän ton tyyppistä voimauttavampaa ja se, että me ollaan enemmän vaan läsnä siinä, että tarkoitat tyyliin vaikka, että en saa syödä kakkua, niin versus nyt mä voin syödä niin kuin kaikista makeampia juttuja ikinä. Ja samaan tapaan mä voin edelleen syödä just sitä, mitä mä oon ennenkin tehnyt. Että noi koko niin kuin
tavallaan voisiko sanoa, että kirjan tavoitteena on tehdä ihminen tietoiseksi enemmän niin kuin itseään rajoittavista ajatusmalleista. Et kaikki noin muut sektorit pohjimmiltaan pyrkii tuomaan noin pintaa, ja sitten kun niitä muutoksia tapahtuu, niin yleensä se näkyy kaikilla näillä sektoreilla automaattisesti. Joo, näistä just päästään noihin kirjan tavoitteisiin, että tietysti mielessä niin kuin laajentaa sitä omaa käsitystä itsestä ja itsen suhteesta ympäristöön, ja sitten niin kuin laajentaa sitä kollektiivia ymmärrystä näistä asioista puulaamalla resursseja, tutkimustietoa, erilaisia eksperimenttejä. Me ollaan tietyn paradigman muutoksen keskellä. Et nämä muun muassa mittausvälineet, mitä nyt meidänkin kirjassa esitellään, näiden asioiden verifiointi, labrakokeet ja monet muut, niin moni juttu ei ole ollut siis tyyliin niin kuin pari vuotta sitten, viisi vuotta sitten, saati sitten niin kuin omien vanhempieni nuoruudessa. Ja silloin me ollaan niin kuin tilanteessa, missä tähän liittyy monenlaisia uusia kiinnostavia tekijöitä, missä asiat menee niin kuin niin sanotusti uusiksi. Ja se on tosikin kiinnostavaa olla tällaisen jutun ytimessä ja nähdä, kun se kehittyy. Et se on ainakin henkilökohtaisesti sellainen juttu, missä mä haluan olla mukana ja josta mä saan tosi paljon itse niin kuin, energiaa ja opin tosi paljon. Ja sitten jos miettii tavallaan niin kuin, sitä kirjaa itsessään, niin ei meillä ole lukijoita, meillä on osallistujia. Ne meidän lukijat, niin ne on meidän arvokkaan resurssi. Monille kirja on ajattelutyön lopputulos. Nyt mä puristan ja supistan ja paketoin tämän mun ajatteluni ja tässä on mun mestariteos. Musta tuntuu, että okei, me tehdään sitä työtä, mutta kun se tulee ulos, niin se on vasta lähtökohta ajattelua, se on vasta lähtökohta niiden asioiden viemiselle ihan uudelle levelille, ja me tullaan varmaan jossain vaiheessa down the road katsoa niin kuin tätä ensimmäistäkin versio Biohackerin käsikirjasta niin kuin sillä ajatuksella, että ei vitsi, mitä nämä jätkät oikein puuhaa, niin onko tosiaan kirjoittanut jotain tällaista. Eli tavallaan se, että se siinä vaiheessa mä oon mun mielestä saavuttanut henkilökohtaisesti, mitä mä haluan tästä. Joo. Et mä olisin ainakin huolissani, jos mä ajattelisin samalla tavalla huomenna. Kyllä. Mä heräsin tuosta yksi sellainen kanssa isompi ajatusmalli, mihin mä ehkä kohtaan niin kuin, tai kohtaan tuommoisia aika paljon tuolla niin kuin kentällä juttelee ihmisten kanssa, mitä kommenteissakin oli tullut ja näin poispäin, niin se on tavallaan tietyllä lailla ihmisiä usein ärsyttää se, että joku niin kuin ajattelee vähän enemmän niin, että hyvä on parhaan pahin vihollinen. Vähän niin kuin, että eikö meillä ole jo kaikki, että miksi meidän täytyy tavallaan ottaa se seuraava askel ja näin poispäin. Ja lyhyesti voisi sanoa, että no, sit kun sulla on tavallaan kaikki aika hyvin, niin sä väkisinkin lähdet miettimään tavallaan, että miten tehdä jostain taloudellisempaa, miten tehdä sitä ekologisempaa, jollain lailla tavallaan helpommin sulavaa. Mutta se, että toi niin kun ajatusmalli, mä näen, että meillä on esimerkiksi Suomessa aika paljon peruja siitä, että täällä on ollut jossain vaiheessa vaikka aika niukkaa, niin jengi on, se on ollut hyveellistä, että sä et tavallaan vaatinut liikoja ja se on tavallaan se tietty nöyryys ollut aika niin kun hyvä luonteen piirre. Mutta nyt kun me eletään yhteiskunnassa, missä meillä on niin kun kaikki tieto ja kaikki mahdollinen vauraus koko ajan ympärillä, niin mun mielestä toi sama ajatusmaailma ei välttämättä ole kenenkään edun mukaista, vaan se, että tavallaan koko toi asia, että rakastaa itseä sen verran, että sä voit nimenomaan kehittää itseäsi ja hyödyntää eri välineitä nimenomaan sen takia, että se korkein onnellisuus ja tyytyväisyys mun mielestä ei synny mistään muusta kuin siitä, että me voidaan antaa ja jakaa enemmän. Mäkin teen tosi paljon töitä liikkeenjohdon edustajien kanssa, yritysjohtajia, startup-yrittäjänä, myynnille palveluita, konsulttina, asiantuntijana, puhujana erilaisissa tilaisuuksissa, niin kun ne haluaa kuulla, mihin maailma on menossa, niin tuo niitä ajatuksia, niin mä oon huomannut suurta mielenkiintoa tätä asiaa kohtaan, että niin kuin miten voi hallita stressiä tai miten voi viedä sitä niin kuin omaa työtä tai tekemistä uudelle tasolle. Ja se on niin kuin aika yllättävää, että tavallaan niin kuin me ollaan keskitytty kaikki meidän energiaa, vaikka se MBA-koulutuksessa niin kuin siihen niin kuin kirjatietoon, että no mitä johtaa hyvin. Mutta voiko se johtaja, vaikka se olisi lukenut kaikki maailman MBA, niin kuin, MBA-tutkinnot ja kirjallisuuden niin kuin, alalta, niin voiko se johtaa hyvin, jos se on nukkunut huonosti, sillä on aivosumua, se on jo luonnostaan niin kuin, hieman hermostunut, sen dopamiinitasot on jossain ihan jossain muualla kuin missä niiden pitäisi olla. Ja niin kuin, et voiko sellaisen ihmisen kanssa, niin kuin, voiko se edes suoriutua siitä omasta hommastaan niin kuin hyvin? Eli tavallaan se katse sisäänpäin, niin, ja suomalaiset suhtautuu kaikkeen tämmöiseen henkisyyteen, niin hieman skeptisesti kaikki nyet juttuja ja muu on vähän silleen niin kuin hölynpölyä. Mutta heti kun se voidaan mitata,
mä voin osoittaa, että joo, meditaatiossa kyllä, tietyt aivoalat lisääntyy ja tutkimuksesta on huomattu, että teta-aalot ja muut niin lisää luovuutta ja kaikki se niin kuin, työ. Jo rupesikin kiinnostamaan. Niin, sitten yhtäkkiä se onkin, niin kuin, ja kun sä voit osoittaa ihan konkreettisesti, että joo, stressitaso laskee, eli kyllä, syke laskee, hermosto palaa luonnollisempaan tilaan jollain vaikka tietyllä niin kuin, joogin pranajaamaan hengitysmenetelmällä, niin sitten yhtäkkiä se niin kuin, onkin hyväksyttävää se homma, kun siitä on olemassa joku luku ja arvo. Ja, se on mun mielestä yksi semmoinen juttu, mitä me tuodaan tähän. Ja eli semmoinen mielestä... niin henkinen huuhaa hölynpöly, mitä jotkut kokee, että monet asiat on, ja monet niistä asioista ihan oikeasti on myös sitä, niin me voidaan oikeasti katsoa, että mikä niistä jutuista oikeasti ehkä toimisi. Tämä mun mielestä toi toimii niin kuin kahteen suuntaan, että joko se, joka on puristanut itsensä aikamoiseen sumppuun ja vähän hukassa itsensä ja kaiken kanssa, voi lähteä luomaan tilaa itselleen, mutta toinen, mikä on mun mielestä hirveän kiehtova, niin on se, että on äärettömän paljon niitä ihmisiä, jotka on tällä hetkellä aika muuttuvassa maailmassa suht silleen, että vitsi, mä koen sen, että täällä on 100 vaihtoehtoa ja asiaa, mitä mä voisin tehdä, ja toi itsessään tavallaan stressaa, se niin kuin potentiaalin määrä. Mutta sitten me ei oikein tiedetä, että mitä me haluttaisiin tehdä ja miten me voitaisiin tehdä. Mutta se, mikä mun iso oivallus on, että jos sulla on parempi olo, sulla on enemmän energiaa, niin sä väkisinkin lähet tavallaan tekemään asioita, mitä enemmän sä teet asioita, sen enemmän sä tutustut ihmisiä, laajennat asioita, eli voisiko sanoa potentiaali, semmoinen kenttä, laajenee, koska me tavataan, saadaan enemmän jonkinlaisia asioita, mihin me voidaan reagoida. Yksi semmoinen juttu, mikä mun mielestä oli mielenkiintoinen ajatus, minkä joskus esitit, taisi olla jonkinlaisen suklaakurssin yhteydessä, niin oli siis se, että niin kuin, tavallaan niin kuin nämä ruuat, niin ne itsessään muokkaa sun tietoisuutta ja sun suhdetta sun ympäristöön ja maailmaan, ja tavallaan niin kuin, okei, sä et ole mitä sä syöt, oli niin kuin vaan mitä sä imeytät, niin myös itse asiassa voidaan ajatella toisesta näkökulmasta, että kyllä ne vaikuttaa niin kuin ihan meidän olemukseen ja elämykseen ja suhtautumiseen jokaiseen tilanteeseen, jokainen hetki nämä asiat. Ja toi on just se ainakin mun pointti, että mä vuosia siis tavallaan pyrkinyt solmimaan suhteita eri kasveihin ja tarkkailemaan sitä, että mitä tässä tapahtuu, ja mä viljelen sitä ja pyrin vähän niin kuin olemaan semmoinen höperö mummo, joka juttelee niille kasveille ja näin poispäin. Mutta sitten kun mä voin tehdä jotain testejä, että mä vaikkapa joku lakkakääpä, reishi, hyvä esimerkki, hyvin klassinen tämmöinen unimaailmaan vaikuttava ja tämmöinen aika metafyysinen niin kuin rohdos. Mutta sitten mä voin katsoa vaikka, että okei, nyt otetaan 2 kuukautta, mä otan tätä reishiä X määrää päivässä ja katson, että vaikka pidän unipäiväkirjaa, onko siellä jotain selkeitä muutoksia. Pyrin minimoimaan tiettyjä muuttujia sitä ympäriltä ja katsomaan tavallaan just tämmöisiä aika abstraktejakin asioita. Ja toi on mielestäni hirveän kiehtovaa, että siellä on paljon asioita, mitä on vaan ihan käsittämättömän vaikea mitata, mutta ne on siellä läsnä. Ja mitä enemmän olet totta kai subjektiivisesti herkistyy, niin sen enemmän monet asiat käy järkeen, mutta sä et voi millään lailla niinku sanoa sitä, että tämä menee näin. No tosta on hyvä niinku todeta, että me rupeaa tässä niin sanotusti lähetysaika pikkuhiljaa loppumaan, mutta jos mietitään vähän ja avataan vähän vielä sitä niin kuin meidän tavoitteita ja mihin tässä ollaan menossa. Monet on kysynyt, että no milloin se kirja tulee ulos, jotkut on käynyt kirjakaupassa asti kysymässä sitä ja mulla on erilaiset niin kuin välittäjät ottanut yhteyttä, että saako te jotain ostaa, että nyt olisi tilaus tulossa, mutta kun ei se ole vielä ulkona. Eli meidän ajatus on julkaista jokainen näistä kappaleista niin kuin tosiaan, parin kuukauden välein suurin piirtein uni on ulkona, mieli on tulossa, ravinto on tulossa sitten työtä. Ja ne tulee ulos sitten, kun ne on valmiit, niin kuin trademark, when it's ready. Ja sitten saada siihen palautetta. Jokaisesta jutusta järjestetään jonkinnäköinen webinaari, haastatellaan asiantuntijoita podcasteissa välissä. Ja fyysinen kirja tulee sitten, näillä näkymin ollaan suunniteltu kaavailtusta joulumarkkinoille. Mutta nämä niin kun sähköiset kirjat on luettavissa etukäteen ja saatavissa biohacker.fi kautta ja näin poispäin. Ja sitten myös niin kun pyritään keräämään se tietokanta näistä työkaluista ja lisäravinteista tai ruoka-aineista tai resepteistä tai mistä ikinä, ja ne löytyy myös sieltä. Ja se on semmoinen asia, joka päivittyy ja elää koko ajan, ja todennäköisesti vuoden päästä niin on ihan eri jutut siellä meidän listoilla suosituksina, mitä niin kun kannattaisi johonkin juttuun ottaa, että mikä on niin kuin paras setti. Että asiat liikkuu tosi nopeasti eteenpäin ja me pyritään niin kuin olemaan aallonharjalla siinä, mitä niin kuin
biohakkerointi mahdollistaa ja mikä itsensä mittaaminen, niin kuin ne uusimmat härvelit ja jutut, ja käydä sitä niin kuin keskustelua siitä, että mihin tämä koko juttu on menossa, ja syntetisoida sitä sitten muiden hyödyksi. Mutta huhujaa, eiköhän tässä ole niin kuin hyvä setti. Loistava setti, ja laittakaa meille palautetta, että onko tämä podcast, minkä nyt kuuntelit tai katsoit, koska nähdään videolla myös, niin sellaista kamaa, mitä haluaisit nähdä lisää. Jos tulee paljon peukaloita ja jaetta kovasti sosiaalisessa mediassa, niin me ollaan tosi tyytyväisiä ja pusketaan niitä sitten huomattavasti suuremmalla innolla ulos. Ja itsellä on ainakin ajatus, että varmaan tullaan sekoittaa myös, niin kuin tullaan tuomaan joitakin niin kuin välineesittelyitä, että pystyisin näyttämään jotain uusia mobiilisovelluksia, mitkä on tullut ulos, jotka nyt ei itsessään niin kuin sovi vaikka kokonaiseen isoon webinaariohjelmaan, mutta jota voi silleen kuriositeettina näyttää, että tällainenkin on tullut ulos, vaikka uusi juttu uneen liittyen. Ja sitten toisaalta reseptejä, niitäkin on toivottu, että niin kuin, no mitä te oikeasti syötte, mitä siellä blenderissä oikein pyörii. Mä annan pikku mainoksen tähän väliin. Aloitettiin just nelosella, tulee tämmöinen Jaksa paremmin -sarja, niin sen uuden tuotantokauden kuvaukset, niin niitä tulee nyt kevään aikana myös jo pihalle neloselta sitten, niin taitaa sunnuntaisin tulla, niin voitte laittaa tuohon korvan taakse, jaksaparemmin.fi. Loistavaa. Hyvä, kiitos Jaakko. Kiitos Teemu. Ei muuta kuin loistavaa biohakkerin viikkoa sinullekin, ja palataan näihin podcasteihin. Onko meillä joku sellainen biohakkerin loppumerkki? Varmaan joku, en tiedä mikä se nyt on, jonkinnäköinen secret handshake. No niin. Kiitos katsomisesta. Loistavaa, kiitos. Moi.